No niin, eli tällä kertaa helppo uljas taistelijamme on, eikö se nyt CS Militia nimiseen karttaan, joka tunnetaan taloeränä näissä kaikissa kovimmissa piireissä. Ja totta, tällä hetkellä olemme tota helkon matkassa. Nyt on aktia, pihalla pahasti aktia. Jos olisi mulla luuri korvis, niin meinaat varmaan räjähtää. Valitettavasti matka päättyi etupihalle särmin taakse. Nyt lähinnä sylättää omien suunnaton tyhmyys. Täällä oli helkolla kaksi ystävää, jotka eivät niinku auttaneet miestä mäessä. Savua on hirveesti. Ei kyllä näe paljon. Tää on paska näillä publikeilla, jos ensimmäisenä menee kuolleen. Pitäis enempi niinku ounata vähän. Nyt se eteet ylittää. Vahvasti tulee nyt. Ja edelleen talo erää. Helkolla on säästö kies. Paskat, mitä säästöä. Hirmunen pyssy löyty taas. No niin, ja heti ensimmäinen väki on otettu taas. Ja lisää pomppi omia perkkä. Johan oli ihmeestä. Katolta näkyy perkkiä terroristia. Näkyyhän siellä se eteen, kun mennään särmintäyksi. Hetko, nyt särmintäkana. Nyt otetaan uusi AKK jaksta lataa vanhaa. Ja siinä oli haulikko mies, selvä saksalainen. Vahvat otteet ja pitkä hieno nikki. Savua on taas ja Helkko vähän hätäisesti pelaa nyt, mutta upeasti se ampuu, mutta eipä nähnyt puttea perkele, joka oli tuossa, kun mennään teropaseen, niin siinä ihan nurkilla. Boom has been planned. Tää on aina mielenkiintoista nähdä, että missä huono pelaaja on alapommilla pommin laitettu. Helkko on vähän nyt jäässä, sitä ilmeisesti jännittää tää suorituspaine, tämä luon tässä vieressä röhnötä ja puhun paljon paskaa nopeasti tähän mikkiin. No niin, ja taas jatkuu homma ja edelleen samaa kautta Herkko lähtee, eikö se jo opi? Heti granaati tuohon ojan viereen ja hyppää kun sika, siinä on savut ja kaikki, ne nyt on ansa. Ansa, ei mutta pääsi suoraan selkään. Täällä on tulinen meininki näillä Norjan serveillä. Täällä on kovaa kaveria. Täällä suomipoika ihan vaan tutisee jaloissa. Ja CTS-vannista tulee, mutta Helkko ei saa tapettua. Kaksi miestä tulee väärin. Nyt on ankaraa touhua. Ja painoja Helkon tiimi voitti heti. Tää on tää perus Helkko. Pelaa niinku klaanimatsia. Puoli kiloa paskaa hossa. Mutta hyvin se pelaa. Se juoksee tyhmänä toi HE-kohdassa, ei edes viritä sitä niinku tosiaan. Ja mentiin taas ylös, sama kaava. Ja CT pyrkii taas täältä Tero talolle ja selkään sitä kautta, mikä on erittäin jalo idea ja Herkko antoi naamu. Tosi upeasti, ei ollut kaverilla suojaa, nukahti sieltä nopeen. Ja Herkkohan sitä ampuu, mutta viis patia meni ohi, korjaan 10. Mutta ihan hyvin, se tosi nopea vikkelä terroristi oli. Tuo oli isoja pyssyjä, otappa siitä pyssy siinä. Se on MP-paska tullut iso. No niin, ja sitten jatkuu homma. Ja homma jatkuu. Pikkusen tylsää taas, kun ei ole terroista vastusta. Ei tarvitse Herkon muuta kuin juosta. Ville ja ranuja tulee, tää on vihän. Ai, kun nyt on CT:t virtsassa. Mutta täällä Tero, CT-spawnissa korjaan on aktia. Herkko pääsi selkään ja antokin rauhallisesti. Kaskuneen naamaan tähän, mutta hyvin ampui. Noin, mutta se ei noutu näpyttely. Nyt se on oppinut, se ampui sellaisia pitkiä rauhallisia sarjoja. Koko vartaloa kutitellen. Kantapäästä niskaan. Niin se pääkuti viimeistään murhaa. Ja nyt CT:t omistaa ounaa Terojen pommia, eli pystyvät mielivaltaisesti käänne pimeen. Ilmeisesti kuitenkin päättyvät russia, koska aika on rahaa, kuulemma. Kyllä se Herkko näitä huonoja pelaajia se painaa vihaisesti, pistää tuommoista ihan hyvin tämmönen jokaiselle itseään kunnioittavalle konsolipelaajalle 10-1 tulos on erittäin kova tähän aikaan yöstä Pelipointin klaaniserverillä mielestäni. No niin, ja sitten mentiin Edomen kasille, 24H Nuke, erittäin kuuma serveri, todella hyvä serveri. Pirun hyvä serveri, täällä on paljon tyhmiä, jotka huutaa koko ajan, Sack seed. Ja granaattikäydessä pompitaan omien perässä. Mentiin tänne oikealle, täältä missä terroristit usein russiin heitetään taidokas granaatti. Ja syöksytään laatikon taakse piiloon.
piirretään vielä taidokkaampi flässi. Siinä on ensimmäinen Maria. Nyt ampuu herkko hyvin. Herkko vähän hermostuneena napsuttelee sormiaan. Toki kylmän rauhallisesti. Ja toinen, herkko painaa. Nyt se painaa, voi voi. Ja tuon työntää itsensä taloon uhkarohkeasti. Täällä yleensä terroristeja on. Ja nyt herkko vähän sähläs, kyllä. Tosin kaveri hyppäsi törkeästi kaulukseen kiinni. Mut on hyvän näköistä. Nyt on CT:llä hyvä meininki, mutta osuu terokki perkele. To voi voi, se kaveri osaa pelata. Se on harjoitellut kuulema. Jaha, ja edelleen homma jatkuu, ja CT:t voitti, tappavat 8 terroristia, ja itse menehtyi CT:stä 4. No niin, ja jatkuu, ei ollut ja nyt on nää Teron basessa ihan sen fräkin haju sieraimissaan, ja semmonen kiile, pieni semmonen hiuskiinne tuossa silmäkulmassa. Mut mennään tosiaan pihalta päälle, herkko ei pelkää. Ja nyt ottaa fräkiä herkko, heti ensimmäisenä fräki. Ja otti fräkin, toi oli hieno fräki. Suoraa kaveriin mahaa. Tää on hyvää tekstiä. Herkko antoi kahdelle kaverille Tero aulassa. Eli heidän puolellaan antoi. Joo, hyvän näköistä. Se sähälää nyt pyssyjä takaa. Ei, nyt vedän kaikki takaisin. Upeesti härnää. Ja nyt herkolle käy kyllä kalpatti. Ja siinähän se saksalainen oli. Herkko hyppäsi ikkunaan ja saksalainen tähtäs. Ihan täysin värähtelemättä tosiaan. Vähän tylsäksi menee taas. Tässä on tämmöstä kämppäämistä. Boksien takaa saksalainen mies vaan istuu. Ja Terospannista lähdemme jälleen yrittämään. He koosti yllätyksekseni scoutin. Scoutin osti. Nyt on pahat paikat ja jumalautsi, tää on kyllä. Ja hienosti. Nyt olemme katolla. Taas tää sama kuvio, tyhmä kuvio, että nostaa lipalle ja kalastellaan päitä. Ja, mutta hyvin ampuu herkko, osuu scoutilla. Otti muuten Jackin tuossa. Otti sitten sillä. Ja nyt ollaan edelleen katolla täällä korkealla. Nyt siirrytään vähän takapihan puolellekin. Complete the mission. You are our last chance. Hienosti se ottaa taas fräkiä. Herkko sikamainen kaveri, kunnon fräk hunta. Osuus koutilla, mutta nää saksalaiset on tommosia, että ne ei hirveesti liiku, että se saa ihan rauhassa saa ampua tuohon. Onko siellä joku semmonen kansallisperinne toi tommonen verkkasu? Mutta CT:llä on hyvä ote pelistä nyt. Nyt on hyvä ote ja hyvää tiimipeliä. Terroristit perääntyy baseen ilmeisissä pelkotiloissa. Elikkä tässä nyt ilmeisesti pelko on sen verran päässyt nousemaan, että ei oikein uskalleta näyttäytyä etupihalle. Ja eihän niitä jäkejä tuu. Ja niin tosiaan paljon. Nyt herkolla on pahat paikat. Kasvoihin panos. Mies nukahti samoin. Herkon panos. Upea fräki.